Arvoisa puhemies! Jäi äsken oikeastaan puhumatta muistiinpanoistani laisinkaan, kun intouduin tässä spontaanisti puhumaan. Mutta ensin kommentoin tätä edustaja Eestilän äskeistä hyvää puheenvuoroa. Tässä on sen lisäksi ongelmana se, että esimerkiksi Helsingissä budjettikäsittelyssä Helsingin valtuutetut halusivat tuloutusta lisää Heleniltä. Ei siis nostettu reilusti kuntaveroa uusien menojen rahoittamiseksi, vaan otetaan tuloutusta Heleniltä, joka on tosiasiassa jonkunmoinen lisävero myöskin. Ja tältä osin se ei varmastikaan joitain puolueita tunnu haittaavan, vaikka Helenin hinnat ovat härskit tällä hetkellä suoraan sanoen. Niin kiinteä hinta kun tietysti pörssihintakin. Ja se surkea tilanne on, kuten kuvasin, niin juuri ne, jotka ei oikein osu mihinkään tähän tukijärjestelmään, ja tämä tukijärjestelmä ei liene kovin pitkäaikainen muutoinkin, siihen sähköhintaan on päästävä kiinni tavalla tai toisella. Windfall-vero ei tule sinne kuluttajan kukkaroon millään tavalla, vaan se tulee taas tänne valtion budjettiin, jolla voidaan rahoittaa sitten ties mitä, kuten tähänkin asti. Ja edustaja Kettunen, tässä kuvasitkin tätä 11 miljardin rahamäärää, joka ei liity näihin kriiseihin millään tavalla, mutta tässä me tullaan juuri siihen. Jos 11 miljardia on käytetty johonkin ja nyt pitäisi auttaa omaa kansaa selviämään tästä näistä sähkölaskuista, niin on se perin kummallista, että esimerkiksi tämä hallitus on nostanut jatkuvalla syöttö- ja kehitysyhteistyömäärärahoja niiden ollessa tällä hetkellä noin 1300 miljoonaa euroa. Niin voisi ajatella, että siinä kohtaa, kun täällä on hätä, niin tehdään priorisointeja, laitetaan asiat tärkeysjärjestykseen. Ja kyllä, oma kansa ensin -ajattelu on suomalaiselle kansanedustajalle se, mistä pitäisi lähteä. Mutta sitten totean vielä muutaman asian perussuomalaisesta näkökulmasta siitä, että mistä niitä rahoja sitten voidaan ottaa. Yksi on tietysti tämä kehitysapu. Toinen asia on maahanmuutto, joka on suomalaiselle hätää kärsivälle ihmiselle joka tapauksessa toissijainen asia. Ja me käytämme siihen aika paljon rahaa. Suurin osa niistä on siellä sote-puolella, ei suorina kustannuksina, vaan välillisinä sosiaaliturvaetuuksina ja myös palveluina. Ja hämmästelen kyllä suunnattomasti täälläkin tänään kuultuja lausuntoja siitä, että me tarvitsemme lisää maahanmuuttoa. Meillähän on maassa valtava määrä esimerkiksi työttömiä maahanmuuttajia edellisen tilaston mukaan, jota katsoin, niin yli 49 000, ja siellä oli suomalaisia 200 000 työtöntä työnhakijaa. Ja ihmettelen, miksi suomalaiset, nyt meille tulleet 45 000 noin ukrainalaiset tai EU:n 500 miljoonan ihmisen työssäkäyntialue ei kelpaa suomalaisille yrityksille työvoimaksi. Näissä olisi jo tehtävää. Mutta sitten, kun nyt puhutaan, mistä voitaisiin säästää, niin täällä on perussuomalaiset esittäneet useita asioita, ja sitten nostan tähän kyllä erilaiset valtionavustukset. Niitä valtio jakaa vuosittain noin 4 miljardia euroa, ja näistä on osa näitä järjestöavustuksia. Juuri tänään saimme lukea lehdestä, että Kansallisgallerian pomoista oli viety vaimoakin tällaisille ulkomaanmatkoille. Puhumattakaan siitä, että viime viikolla muistaakseni Helsingin Sanomat taisi kirjoittaa erään somalijärjestön porsasteluista, joissa perheenjäsenien matkakorvauksia oli haettu ja niin edespäin. Niin kyllä sanoisin, että omasta mielestäni nämä valtion avustukset ja nämä järjestöavustuksetkin pitäisi perata läpi. Onko toiminta sellaista, joka tosiasiallisesti, etenkin nyt kun nämä siirtyvät pois tavallaan Veikkauksen tuotoista ja siirtyvät suoraan valtion avustettavaksi, niin nämä pitäisi kyllä käydä läpi ja läpivalasta totaalisesti niin, että rahaa ei ainakaan käytetä täysin toissijaisiin, saati sitten jopa epäasiallisiin tehtäviin. Ja sitten viimeisenä, arvoisa puhemies, mainitsen tässä, luin kauhoissani, että EU-komissaan Saari von der Leyen oli taas esittänyt uutta rahastoa, tällaista niin kutsuttua suvereniteettirahastoa. Ja nyt täytyy sanoa, että jos tässä on uusi EU:n
elpymispaketin tapainen järjestely taas tulossa, niin nyt on kyllä tarkan tilanteen paikka. Sinne on tällä kaudella mennyt noin 10 miljardia suomalaisten rahoja erilaiseen EU-toimintaan, ja nyt en tiedä, että kuinka kalliiksi tämä pääministeri Marinin matka Brysseliin tällä kertaa tulee. Edustaja Tynkkynen, olkaa hyvä. Kiitoksia, arvoisa herra puheenjohtaja.